Tervehdys taas. Tällä kertaa testissä ja tämmöisessä pienessä esittelyssäni on tämmönen Holyland Lark M1 mikrofonisetti. Eli kyseessä on tämmönen langaton mikrofonisetti, jonka saa kiinni lähes mihin tahansa kameraan tai kännykkään tai näin päin pois. Ja tää on tämmönen edullisen luokan laite kyseessä. Markkinoillahan on tarjolla todella laadukkaita, hyviä mikrofonisettejä muun muassa Rodelta, Sennheiserilta, DJiltä, mutta tälleen harrastelijalle niissä kaikissa on semmoinen pieni ongelma, että ne on aika arvokkaita hankkia. Että käytännössä niin puhutaan reilusti yli 200 euron sijoituksesta. Että jos haaveena on hankkia tämmönen setti, missä on 2 mikrofonia ja tää lähetin, niin tosiaan niin ovat hieman arvokkaita. No, minäkin satunnaisesti näitä kaikenlaisia videoita kuvailen ja monta kertaa olen miettinyt, että olisi kiva, kun olisi vähän parempi tää ääni, mutta en ollut tosiaan valmis ihan hirveästi sijoittamaan ja törmäsin sitten jossain YouTube-videolla varmaan tähän Holyland-merkkiin ja satuin huomaamaan, että muun muassa verkkokauppa myy Suomessa näitä ja hinta ainakin silloin oli niin 89 € tämmöiselle paketille. Ja mun mielestä se on harrastelijalle ihan ok hinta maksaa ja noin arvostelut ei ollut ainakaan mitenkään murskaavan huonoja. Et mä veikkaan, että tämmöiseen harrastelijakäyttöön noi on erinomaiset. Ja semmoista hienoa tuossa paketissa oli, että siinä on mukana myöskin automaattisesti kaapelit, että saa kiinni Android-puhelimen ja ePhonein kiinni. Että sekään ei ole automaatio. Monessa noissa kalliimmassakaan paketissa ne kaapelit tulee mukana. Arvosteluissa jotkuin ovat sanoneet, että ääni ei ole täydellisen hyvä, että se leikkaa jotain pois. En tiedä, meikäläisen käyttöön vaikuttaa oikein mainiolta. Mitä te olette mieltä? Tääkin ääni on kaikki nyt tullut uuden mikrofonin kautta. Mikrofonit vaikuttaa tosi helppokäyttöiseltä. Eli kun otetaan mikrofoni täältä kotelosta, syttyy tuo sininen valo ja heti kun se palaa kiinteästi, niin näkyy, että se on ottanut yhteyden vastaanottimeen. Ja täältä sivusta niin löytyy ihan on-off-painike ja sitten tuolla keltaisella nappulalla saa äänenvaimennuksen päälle. Eli taustaäänet mekkala pitäisi pystyä sillä kadottamaan. Täytyy kokeilla sitä tuossa vähän myöhemmin. Ja mukana tuli myöskin nämä tämmöiset tuulisuojat ulkokäyttöön, niin tää nyt näyttäisi, että tää on aika simppeli laittaa. Joo, toimii edelleen toi lipsi sun muuta. Niin tää on varmasti aika helppo myöskin sitten ulkona käyttää. Se jämähti, joo. Ja kotelo toimii samalla myös latauskotelolla. Eli tuossa näkyy noi merkkivalot, mistä näkee, että paljonko siellä on virtaa. Vaikuttaa oikeasti aika näppärältä. Pohjassa on latauspaikka ja mukana paketissa tuli jopa latauspiuha, että todella niin kuin monipuoliset tuli kaikki johdot kyllä laitteen mukana. Lähdetään testaamaan, miten mikrofonit käytännössä toimivat. Noniin, nyt ollaan täällä ulkona. Ja mikrofoni on sijoitettu tuohon mun leuan alle paitaan kiinni ja laitoin tuulisuojan kiinni, miltä se ääni kuulostaa. Ja lähdetään kokeilemaan. Mä lähden tonne vähän kauemmas lumiseen maisemaan kävelee ja katsotaan, missä vaiheessa menee poikki. Nyt mä oon selin lähettimeen, eli mun
keho on siinä välissä. En tiedä kuinka paljon tää vaikuttaa. Mennään tänne taemmas. Okei, nyt alkaa olla semmonen 20 metriä. Toivottavasti vielä kuuluu ihan hyvin. Ja täällä on vähän metalliaitaa ja puita. Kaikkea alkaa vähän tulla estettä. Ja okei, kamera näkyy vielä. No, mä oon nyt noin 30 metrin päässä. Ja tää nyt varmaan alkaa olla semmonen maksimi, mitä voi itse kuvitella, että tarvii edes kantamaan. En viitti enää lähteä syvemmälle tuonne lumihankeen tarpomaan. Toivottavasti kuuluu vielä ihan hyvin, vaikka kävi tuolla vähän kauempana pihan perällä. No niin, sitten vielä pikainen testi, miten hyvin tässä mikrofonissa toimii se taustaäänien vaimennus. Pieni ongelma tästä taitaa vaan olla semmonen, että mä en tiedä miten mä näen, että onko se päällä vai ei. Tässä on nappula. Nyt mä painoin nappulaa, muuttuko ääni, eli lakkasko kuulumasta toi tuulettimen humina ja auton ääni. En tiedä tapahtuuko mitään. Pain taas uudestaan. Okei, vaihtui siniseksi toi valo, eli nyt todennäköisesti ei ole päällä, eli kaikki mekkala tulee läpitte. Ja pain taas uudestaan. Nyt on vihreä, eli kaiken järjen mukaan pitäisi olla taustamelu nyt paljon hiljaisempi. Jännä nähdä sitten, että kuinka paljon tulee vaikuttamaan tähän äänenlaatuun muuten, että leikkaako mun äänestä kuinka paljon taajuuksia pois. Mut joo, tää on ihan helppokäyttöinen, eli vihreä valo palaa silloin kun taustaäänten paimennus on päällä ja sitten kun painetaan tosta uudestaan, niin nyt palaa sininen valo ja nyt todennäköisesti tulee renkaiden ääni ja kaikki rytyytys paljon kovempaa. Laitaas vielä kerran, katoako äänet. Noin, nyt on vihreä. Lakkasko hirveä rengasmelu kuulumasta. Tiet on ihan hirveässä kunnossa, niin ne kyllä paukuttaa ihan mukavasti. Tämmönen. Toivottavasti tää toimii hyvin. No niin. Näin yhteenvetona, niin mun mielestä hinta-laatusuhteeltaan nämä mikrofonipaketti on oikein hyvä. Et varmasti sillä 250 euroa niin saa paljon paremman meluvaimennuksen ja kantomatkan ja äänikin on parempi. Mutta tälleen satunnaiseen harrastelijakäyttöön mun mielestä nämä on oikein hyvät. Et niin kun minun käyttöön ainakin tämä äänenlaatu vaikuttaa ihan riittävän hyvältä. Kantomatka on hyvä, ei tunnu ottavan pahemmin häiriötä, vaikka vähän kauempaakin kamerasta seisoisi. Ja äänenvaimennus selvästikin toimii. Ei nyt tietysti kaikkea ääntä leikkaa pois ja vaikuttaa hieman puheääneenkin, mutta ei mitenkään radikaalisti. Et itse sanoisin, että hinta-laatusuhde on ihan hyvin kohdallaan. Semmoinen huomio vielä, että tosiaan kukaan ei millään tapaa ole sponsoroinut tätä videoa. Itse olen ihan omalla rahalla nämä mikrofonit hankkinut. Toivottavasti tästä videosta on jotain iloa, jos olet harkitsemassa tämmöisten edullisten mikrofonien hankintaa. Kiitos katselusta ja mukavaa loppusyksyä. Moi moi!